avakas perin. Kato, javakoja tuli pahasti. Joo, joo. Ota pieni kuora, mennään seuraavaksi kerran tuon takarenkiin. Vai ettei? Ei mitään. Kyllä sinne vaan nämä tässä kaikki. Ei muuten väli on, mutta ettei se sotte pahasti jalkaa. Tuore tommosella isompaa puista menee ihan leikitelleen. Ja nopeuttaa ainakin tuplasta tähän alkuun. Pienempään niin ei se oikeastaan, tuo pieni puu ei sovellu tähän. Noin se on ihan kevät-talvisia hommia.